Joo. Sehän on iltta, no perkele. Vielä ei ole tämä kaveri tässä, minäpäs näen. Tämä kaveri tässä niin ei ole pahempia tuhoja tehnyt, mutta nyt se sitten tuhos yhden. No vittu. Niin nyt se sitten tuhos yhden tärkeimmistä jutuista, mitä mulla on. Elikkä puhelime. Siinä on sen näköistä ja tässä on sitten tämän näköistä. Kyllä se varmaan tuon näytön voisi, mutta tuo on kyllä vähän on tuolla mutkallakki taipunut. Äkkiä se perkele. Pihalla oli vähän aikaa, niin unohin puhelimen tuohon sohvalle. Niin se ei muuta tarvinnut. Siinä on tuo. Onnes ei ollut vittu purun noita pankkikortteja ja noita. Ja ne on ollut vielä sääli. Mutta mieluummin olisi purun ne kuin tämän puhelimen. No. Nyt ei kaikonluotonta käytetä, kun kaikonluottaa tarvii nimenomaan ton puhelin. Tarvitaan tuossa kahtelemmat. No tuossa aikaisemmin suunnittelinkin uuden puhelimen hommaamista, mutta olisi tuosta voinut rahaa ottaa pois. Mutta eipä sitä vittua oteta, kun turpo päätti syödä sen. Oi vittu. No, semmoista se on. Koiranpennun kanssa välillä. Eikä tässä tämän kummoisempia tunnelmia. Puhelin paskana, mutta eiköhän tästä jatketa ja eteenpäin. Ja voi olla tuossa, että minä saan sitten käyttö yhden moottorin. Eli venne sen perämoottorin. Itsehän minä kyllä en olisi hankkinut sitä, mutta jos minä käyttöön sua semmosen, niin sitten se ottaa tulla semmonen pikku pien moottori. Mutta lopetellaan näihin kuvien tunnelmiin täältä tähän.